Eli fermentointi on käytännössä kotikielellä hapattamista, joka on tuoreiden raaka-aineiden prosessointimuoto. Meillä ollaan alun perin lähdetty tutkimaan fermentointia makujen ja värien hyötyjen kautta, mutta sitten myöhemmin ollaan löydetty myös etuja siitä asiakkaiden lopputuotteiden säilyvyyden parantamiseen. Käytetään fermentoituja raaka-aineita myös sen takia, että pystytään vähentämään keinotekoisia happoja tuotteista pH-tason alentamiseksi, jotta saadaan samat säilyvyydet kuin keinotekoisilla hapoilla, mutta vähemmän ei-aineita. Ja lisäksi sitten pystytään hyödyntämään näitä teollisuuden sivuvirtoja, jolloin sitten tietysti siellä on jätteen väheneminen ja muut hyödyt. No meillä on asiakkuuksia on aika laajan rintamalla. Et esimerkiksi lihateollisuudessa ja valmisruokateollisuudessa. Sitten juomateollisuuteen ollaan myös tehty raaka-ainekomponentteja ja jopa juustotehtaille. No käytännössä me esikäsittelyn jälkeen annostellaan se fermentoitava massa tai raaka-ainekomponentti tonne fermentointisäiliöön, johon sitten lisätään jokaiselle raaka-aineelle oma kehittämä bakteerisekoitus. Ja sitten automaation kautta niin se on siellä fermentoitumassa sitten 2-9 päivää, riippuen raaka-aineesta.